No niin, avaan sen 3x8 veneen esittelysaliina. Tässä on Sprayhood uusittu viime kesänä. Kangas oli ihan hyvässä kunnossa, mutta neuleet ja ruudut oli kärsineet. Ne on vaihdettu nyt vastaavan kuntoon koko Sprayhoodin. Plotteri siinä. Vinssejä on 3 kappaletta kummallakin puolella. Pelastusrengas uusittu noin vuosi sitten. Pinna jatkovarrella. Pinna on hiottu ja lakattu 3 vuotta sitten, vieläkin hyvässä kunnossa. Siinä on sivukiinnityksellä 100 wattin aurinkopaneeli. Sivuilla on tämmöiset syvennyslokerot. Niihin mahtuu ihan mukavasti tavaraa. Ja tässä on kaikki köydet tulee tähän avotilaan, eli on helposti yksin hallittavissa, varsinkin autopilotin kanssa. Kaikki köydet on uusittu 3 vuotta sitten. On erinomaisessa kunnossa nyt. Jos mennään tästä tänne sisälle. Siinä on portaat, sen alla on moottori. Portaat on hiottu ja lakattu 3 vuotta sitten. Tässä on sisätilassa ihan mukavasti tilaa. Tässä on seisomakorkeus 185. Pikkusen yli itse 184 senttinen mahu. Tässä seisomaan suurin jaloin. Täältä mennään. Siinä on telkkari. Täällä on keulahytti. Tästä nousee nämä välikappalit. Tästä nousee irti, jos tarvitsee. Siellä on molempien punkkien alla säilytystilaa ja tuolla ihan keulassa on sitten vesisäiliö. Tässä on patjat ja petaarit. Leikattu muotoon. On peitot, tyynyt. Tässä on tämä puolen punkan alla. Täällä on lämminvesivaraa ja täällä on säilytystilaa. Sivulla on kaapit. On ihan mukavasti säilytystilaa. Samoin kuin oikealla puolella siellä on viinilaseja ja kuuhuviinilaseja. Keittiössä on 1 allas. Siellä on jääkaappi. Siinä onkin nämä tippuvat lämpömittarit tuonne pohjalle. Lämpömittari, jonka kompressori on tässä allaskaapin alla. Siinä on kaasukäyttöinen uuni, 3 poltinta siinä. Täällä on astiatavaroille. Tässä yläpuolella on kätevästi luukku, siitä saa tuuletusta ruoanlaiton aikana. Tuolla on ruokailun työvälineet, muuta säilytystilaa. Tässä on sitten karttapöydän tuo laurinko. Joku jäi nyt väliin. Ja täältä löytyy sitten kiikarit, käsikompassi. Siinä on tavallinen autoradio Bluetooth-yhteydellä. Tuolla on VHF-kytkinpaneeli. Siitä saa tosiaan akujännitteen valvonta. Siellä on USB-ulostulot. Tuolla on lämmittimen ohjaus. Täältä löytyy sitten vessa. Pönttö on kokonaan uusittu viime kesänä. Täällä on palavarotin ja tosiaan kaikki näihin vesipisteisiin tulee kylmä ja lämmin vesi. No, ikkunalukko täällä vessassakin. Vesikäyttönä tää periaatteessa olisi suihku tässä mahdollista. Tuossa on jalkapumpulla, jolla saa tyhjennettyä. Jolla tavallaan on myös vedenpoisto. Ei ole sitä tullut käytettyä. Tuossa on kattoluukku. Molemmat kattoluukut on tiivistetty, irrotettu ja tiivistetty viimeisen 2 vuoden aikana. Tähän on myös uusittu kokonaan tämä lasi. On hyvässä kunnossa. Pinnat on melko hyvässä kunnossa tässä sisätilassa ja tässä on ihan mukavasti tilaa täällä takana tosiaan. Tämmönen oma hytti. Siinä on lattialla lämmittimen
ilman ulostulo. Täällä on kaappi. Sillä on tilaa kohtuullisesti. Täällä on makuutilat. Sinne menee 2 aikuista, jotka tulee hyvin toimeen keskenään. Aikuinen lapsi. Takana on ikkuna, siellä on myös kello. Täällä tämä oven takana on vaatteille ripustustilaa. Täällä alla on säilytystilaa työkaluille ja rakenteille ja muille semmosille. Täältä näyttää avansa 318 sisältö. Kohtuullisen hyvin tilaa kokoisekseen veneeksi. Ja tästä sohvista tosiaan vielä mainitaan, nämä selkänäät nousee, niin tähän saa vielä molemmille puolille yhdet punkat. Siinä nukkuu ihan hyvin aikuinen. Siinä on tarpeeksi pituutta olisiko noin 2 metriä.